Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala seyyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Meillä on taas ilo ja kunnia kutsua teidät kaikista kauneimman ja hienoimman asian äärelle. Tänä vuonna Ramadanina 16.3. inshallah järjestetään toista kertaa koko Suomen laajuinen Koranin resitaatiokilpailu. Onko Allah subhanahu wa ta'ala siunannut sua taidolla resitoida Korania oikeaoppisesti ja kauniilla äänellä? Mikäli kyllä, niin osallistu esikarsintoihin. Tänä vuonna kilpailukategoriana on viimeiset 3 juz'ia, qad sami'a, tabarak ja juz' amma ulkoa. Ja biosta löytyy ohjeet osallistua karsintoihin. Me toivotaan, että me saadaan mahdollisimman paljon ilmoittautujia karsintaan. 10 parasta valitaan. Toivon kaikille hyvää onnea ja bion tulee muuten myös tietoa silloin, kun liput kilpailuun, jotka ovat ilmaisia, on saatavilla. Nähdään kaikki siellä, vietetään yhteisöllinen ja kaunis päivä Koranin äärellä. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.